Moi ja tervetuloa Sarpaleen Niksi-nurkkaukseen, ensimmäiseen ja todennäköisesti ainoaan osaan. Himosepikkiin valmistautuessa tuli semmonen tilanne eteen, että mun satulapussukkaan ei mahtunut mun vararengas. Ja koska olin sähköpyörällä liikkeellä, ei mulla myöskään ole sitä todella siistiä eväsboksia, mikä monella pyörällä ja monessa pyörässä nykyään on. Joten olin hirvittävän dilemman edessä, että pitääkö pistää endurostrapilla runkoon kiinni vai mitä. Mutta sen jälkeen lamppu syttyi, kuulkaa, kirkkaana ja keksin seuraavanlaisen ratkaisun ongelmaani. Todennäköisesti joku muukin ja moni muukin on keksinyt tämän, mutta sattumalta jos joku ei ole, niin jaetaanpa tämä. Eli liukas muovipussi. Ja tämä on tällainen niin kuin uudelleen suljettava tämmöinen minigrip-pussi. Mun mielestä tässä on tullut jotain pyörän osia, joten jatketaan sillä samalla käyttölinjalla. Ja nyt kun mä pistän tämän tahmean sisäkumin tänne kumiseen liukkaaseen muovipussiin, niin tämähän suorastaan hörähtää tänne satulapussiin. Tässä näin. Nyt oli vähän huono esimerkki, koska tämä sisuri oli paljon pienempi kuin toi edellinen, mikä täällä oli. Mutta taktiikka on vapaasti implementoitavissa. Ja tänne mahtuu joukkoon sitten myös nämä rengastyökalut. Ja sitten vaan änkästään pussukka kiinni ja näin. Nyt se mahtui sinne ja nyt se tulee sieltä sutjakkaasti myös pois, jos kelloa vastaan taistellessa joudut sisurihommiin. Jes. Eipä muuta. Toivottavasti tämä virkisti jonkun päivää tai auttoi johonkin. En tiedä, mutta halusin jakaa. Kiitti. Moi!